Vasta-ovelle myynti on hidasta. Mennään... Rouheampi ateria. Kyllä kelpaa. Kyllä. Paavo, poltatko sä täällä jotain? Haiskahtaa Einöstä Einarille! Mä sain just karvatin valmiiksi viime viikolla! Toivottavasti jatkossakin! Oh! Se ei räjähtää nyt! Taas suuri sulevi! Ai. Nyt Ei sun kannata tästä hermostua, Rampunen. Annat vain salsaratin ja mä jatkan matkaan. sitä kyllä saa. Pyydän sua, Rampunen, harkitsemaan matkaan. Mulla on kyllä keinoni saada mitä minä haluan. Missä on salsa? Et sä vieläkään halua kertoa? Selvä on, Rapu. Selvästikään et aio murtua. Mutta mä en usko, että alaisellasi on samanlaista luonnetta. Mä en puhu. Katsotaanpa, mitä herra sun on siitä mieltä. Mutta mä... Fiksua. Menikö se juuri? Sutsuppu! Mieluummin syön kyllä salaattia. Mieheni palaa kotiin. Kuinka epäonnistuit tällä kertaa? Johtajalla on valas. Okei. Omaan kyllä ivallisen äänensävysi. Okei. Etkö muista, kuinka kehnosti kävi esivanhemmilleni niiden petojen vuoksi? Kun haluat pitää breikin kaikista ihmeharhoistasi, roska-astia kaipaa huomiotasi. Mulla on... Ton luulisi pitämään sen ulkona. Haluan tonin... Voi alkulipa! Karina, se on täällä! Se pääsi sisään! Mitä sinä tarkoitat? Se valas on labrassa! Oletko se... Kato itselle! Ei täällä ole valasta. Mä vannon, se oli just täällä. Ihan ton transmutaattorin vieressä. Se oli juuri tässä näin. Sen suusta tuli vaan... Nyt riittää. Karina! En kuuntele. Kuusi. Plankton, illallinen on valmis. Plankton? Plankton, kuuletko minua? En kestä enää. Mä tulen hulluksi. Ai. Miksi enää jatkaa? Se oli siinä. Loppusluut. 4:15 bussi pitäisi tulla ihan just. Moi, Plankton. Miksi sä makaat keskellä tietä? Häivy senkin juustopää. Et sä näe, että yritän tulla siksi. Naula sitten. Ootan sit seuraavaa bussia. Painu sä vaan sinne kivaan ravunkuores, jos sä niin viihdyt. Okei.
Heippa vaan, nynnerö. Sori, et keskeytä vahingon ilos, mutta ajattelin, että sun olisi hyvä tietää, että Plankton makaa keskellä tietä. Niinkö? Sehän on ihan se... Ai. Johtaja Rapu. Hei. Onko niin, että mun tosiaan pitää muistuttaa sua Ei. siitä, että se olit sä, joka paljasti salissa piilopaikan? Mä korjaan tän. Miten täällä voi olla niin vaikeeta? Moi! Plankton. Onko sulla mutaa korvitsas? Ota tätä! Kyllä vaan. Nyt mä muistan. Mut kuuntele. Tahdon vaan sanoa, että salsan piilopaikka ei ole. Toistan, ei ole. Niin kuin mua kiinnostais. Se